Terippa! Moro! Hei, tää on meidän ensimmäinen videoblogi ja se käsittelee Facebook-pelejä. Facebook-pelit ovat yksinkertaista viitettä. Joo, niin on, mut siis mä en oo ihan varma, että onko niiden pelien tekijät oikeesti edes itse pelannut niitä kaikkia tasoja läpi. Mä ainakin käppäisin, että koodeilla, koska koodeja saa niin vitun helpolla. Jaa, mä en oo tiennytkään tosta. Esimerkiksi Jonnewebistä saat peliin koodeja. Esimerkiksi Ratchet Clankiin saa. Okei. Niin saa. Kiva juttu. Uutta tietoa siis. Jipii, niille jotka et tiennyt Jonnewebiin siis. ES Jonnewebbi. Joo, nimenomaan. ES Jonne kummalta. Joo, niin me laitetaan tehdä. Ei, mutta tänään on hyvä päivä. Joo, tuolla ulkona on vähän aika karsea ilma, mutta sieltä tulee kämpän omistajalta viestiä tällä hetkellä. Ja siis joo, kyllä se tietää, että me ollaan täällä. Millä kameralla? Tämä meidän latte-lammas ei tiedä, mitä me niin, tehdään. siis se ei tiedä, että me kuvataan sen koneella tätä meidän ensimmäistä epätoivoista vlogia. Jolla olemme tosi vitun huomiohuoria, koska teemme tällaisia, mutta mitä nyt? Joo, mä en oikein tiedä, että kuinka tässä nyt pitäis menetellä. Mutta siis, no varmaan niin kuin kaikissa muissakin blogeissa, niin pitäis katsojilta kysyä, mistä te haluatte, että tehdään blogia. Ja joo. Sillä Kysymys-vastausblogi esimerkiksi. Joo. Käy ihan mahtavasti tänne vaan laittaa niitä kysymyksiä. Tai kommenteista. Ihan mitä vaan. Siis joo, mutta hyvän maan rajoissa. Muistakaa se. Ei liikaa kritiikkiä kumminkaan, ei liian. Siis jos meinaatte meitä haukkuun, niin kyllä tulee aikaisin. Mutta niin. Joo. Mitä mieltä olette tästä hiustyylistä tänään? Joo, Enulla on uusi leda. Made by minä. Tänään on uusi samat hiukset nyt. Joo, siis joo samat hiukset, mutta silloin vissiin kerran aikaisemmin kerran, mutta se meni vituiksi, koska käytettiin liimaa, mutta arvaa kannattiko se? Ei. No ei varmasti. Ja niinpä tietysti mä paljastan jo tässä blogissa, että osaksi tulee varmaan vielä mun poika, Amadeus, näkymään tällä näissä jossain blogeissa. Amadeus on vuosi ja 6 kuukautta. Mikä semmonen mun pieni pallero. Se on semmonen sulonen, joka nostaa vessanpentokanne ja huutaa sinnekin äiti. Tosi sieltä ei ikinä löydy sitä, mitä se jätti. Meillä on täällä vihreätä, meillä on kauheita ES-jonneja. Joo, me juodaan jotain ihmeen liikkua. Meillä on ihan varma ja siinä luki. Itse asiassa onkohan täällä vielä se paketti? On. Se on tällaista, mitä me täällä. Odotas nyt, missä se on tällaista, mitä me täällä juodaan. Se on kyllä jäämerä, toi on. Eilen kyllä olisi voinut juodakin, koska oli eilen aika pitkä hyvä leikki. Joo, itse asiassa tämä, eli siis Enu ja sitten meidän yhteinen hyvä ystävämme Laurentio, jonka kämpässä me tällä hetkellä istumme, ne tuli hakemaan mut Sepiksestä keskellä vitun yötä. Kyllä. Ja vittu mitä respektiä ihan oikeesti jätkille. Me ollaan, kato, se on rankkaa olla hyvän näköinen. Joo, joo. Niinhän ne aina kuvittelee. No siis itse asiassa tämän blogin piti käsitellä Facebook-pelejä, mutta tää meni nyt vähän niin paskan jauhamiseksi. No mutta eikö se ole hyvä? Toivottavasti joo. Mutta miettiä, nykyään monet niin yrittää pysyä aiheessa, ja sitten kun ne pysyy siinä, niin sitten taas se on ehkä liian tylsää. Paskanjauhot on aika kiva. Totta. Ihan asiassa itse asiassa olet. Mutta By the way, Facebook-peleistä niin, niistäkin piti puhua. tuli mieleen. Älkää pelatko smurfeja ikinä. Joo, eikä Farm Heroesaakaan, koska vittu kun siihen jää koukkuun, niin se lentää kone oikeasti ikkunasta ulos. Joo. Ei oo vielä kokemusta, mutta monta kertaa on mennyt käytän niin. No, mulla kävi silleen, että mä pelasin sitä smurfipeliä, niin mä tein ensimmäisen monsterikakun. Ja nyt muka pitäisi tehdä jo toinen. Joten älkää ikinä pelatko sitä. Menetätte hermon.
Itse asiassa älkää pelatko ollenkaan, muuten teistä tulee samanlaisia pässipäitä kuin me ollaan. On niitä jotain, joista äitisi varoitti. Eli älä pelaa Facebookia. Eestiläiset piraattilääkkeet! Kyllä! Mutta niin mua nyt hiukan sen verran tupakkoja täällä sisällä ei saa tupakoida. Ja jos me tupakoitaskin tässä samalla, niin me jäätäis kiinni sen takia, koska tää on kuitenkin YouTubessa hetken päästä. Ja Lauri suuttuu. Niin, ja Lauri suuttuu, vaan vähän niin Lauri huutuu. Mutta hei niin, kiitos teille, jotka jaksoitte katsoa tämän 5,5 minuuttia abouttia rallaa. Me rakastetaan kaikkia. Joo. Voimaa jengi! Ja, peace, love and all that shit. Noniin, moi.